suorataan. Miten me ollaan menossa? Elämäkouluun 8:04. Noniin, nyt mennään patikseen, kello on 3:30 yöllä. Mennään Pataessa nyt. Laulaa vähän karaoke. Mennään Pataessa. Yhdelle patikseen. Tapani kansaa, saatana. Äsken vedetty vähän meidäniä, mutta kyllä nyt yksi Tapani ässä menee. Jos ei joku pari milfiä löytyisi, niin... Varonit puikkoi. Pelataan tässä jotain Hakiksen metroa. Tapani ässä. Mennään tosta vittu takseen. Tapani ässätä. Se meneekö metro? Ei vittu mikä Tapani ässä. Mennään vaan